taas. Vielä 1920-luvulla suurin osa autoista tuotiin kuljetuskustannusten pienentämiseksi osina ja koottiin täällä eri yritysten toimesta. Vuonna 1931 käynnisti toimintansa Suomen Autoteollisuus Oy ja syntyi uusi automerkki Sisu. Sotavuodet katkaisivat autotuotannon, sillä niin Sisu kuin moni muukin teollisuusyritys joutui omien tuotteidensa sijaan sotatarviketuottajaksi. Sodan jälkeen jatkunut sotakorvaustuotanto kehitti hyvin laaja-alaisesti teollista osaamistamme ja tuontirajoitukset loivat pohjan koko kuljetusvälineteollisuuden syntymiselle. Sisu toimi kotimaisena yrittäjävetoisena yrityksenä 70-luvulle saakka, jolloin sen pääomistajan, insinööri Thor Neslingin kuoleman jälkeen yhtiön omistajaksi tuli Suomen valtio. 90-luvulla yhtiö siirtyi osaksi monialaista pörssiyhtiötä ja edelleen yksityisen sijoittajaryhmän käsiin, kunnes toimiva johto vuonna 2010 hankki yrityksen omistukseensa. Kun päästiin 30-luvun alkuun, niin Suomessa oli jo yli 10 000 kuorma-autoa pelkästään, josta valtaosa oli kokoonpantu täällä. Ja siinä yhteydessä alettiin harkitsemaan mahdollisuutta oman suomalaisen kuorma-auton kehittämiseksi ja tuottamiseksi. Ja jo silloin nähtiin erikoisia tarpeita suomalaisille autoille, meidän olosuhteisiin. Ja tästä sai alkunsa Sisu. Tämän jälkeen autojen valmistus kasvoi koko 50-luvun ja eteenpäin 60-luvulla. Oli suuri pula valuutasta edelleenkin, jolloin entistä enemmän yritettiin tehdä erilaisia komponentteja Suomessa. Ja sitä kautta pääsivät vientiin omilla tuotteilla myös. Ja tämä loi sitten pohjan tälle koko meidän kuljetusvälineen teollisuudelle. Ja työllistää väkeä yllättävän paljon. Yhteensä yli 20 000 ihmistä saa leipänsä kuljetusvälineiden tuottamista tässä maassa. Suomalaista työvoimaa. Tämä Sisu-kärpänen muuhun varmaan puri jo tuossa 60-luvun lopulla, kun keittiöpöydän ääressä ihmettelin, kun isä teki pahvimallia autorungosta ja se oli tämä protosisun runko, jolla se teki tämmöisiä empiirisiä tutkimuksia, miten se runko käyttäytyy ja muuta. Ja niinpä sitten opiston jälkeen niin tulin tänne suoraan 80 ja yhtä aikaa isän kanssa oltiin 3 vuotta ja sitten sen jälkeen on täällä näitä suunnitteluhommia ja suunnittelujohtohommia vetänyt. Faaksat? No terve. Ennen kuin mä tulin taloon, niin täällä tehtiin vielä hirveän paljon itse komponentteja, suunniteltiin niitä ja valmistettiin niitä, mutta tänä päivänähän tämä auton tekeminen on enemmänkin sitä, että ostetaan ympäri maailmanluokan valmistajien komponentteja, joita sitten sovitellaan yhteen. Sotilastuotteiden ohjaamoja me toki vielä suunnitellaan itse ja osittain tehdäänkin, mutta siviiliohjelmat me ostetaan kaikki. Mä tulin tänne Sisulle vuonna 2000 suunnitteluun ja sen jälkeen ajaudun aika nopeasti tuonne testauspuolelle ja sitä on tehnyt nyt. Tein sen jälkeen monta vuotta. Sitten on tehnyt näitä armeijan suunnittelua. Tein muun muassa Patrian kanssa yhden silta-autoprojektin. Siinä meni sellaiset 3 vuotta. Sitten mä kävin välillä tuossa korjaamolla töissä katsomassa vähän tämän alan toista puolta. Niin kuin palasin sitten 2 vuotta sitten takaisin tänne pääsuunnittelijaksi. Voimalinja on niin kuin pääsuunnittelun alueena, mutta kaikki liittyy kaikkeen, niin periaatteessa suunnitellaan kyllä koko autoa yhteistyössä monien muiden kanssa. Tämä autohan määritellään tuossa meidän tuotekonfiguraattorissa ja sieltä se tulee se perusauto. Meillä on tietyt komponenttivalikoima, josta se auto rakennetaan tiettyyn ajotehtävään. Eli se määrittyy aika pitkälti siinä konfiguraattorissa myyjän ja asiakkaan välillä. Sitten on tietty joukko, melkein joka autossa tämmöisiä asiakastoiveita, mihin meillä ei löydä valmista ratkaisuja, että niihin joudutaan sitten autokohtaisesti tekemään se, suunnittelemaan se ratkaisuja ja toteuttamaan se. Kun me nyt tehdään niin kuin valmista autoa asiakkaalle, niin siinä on paljon suunniteltavaa, koska on niin monta erilaista autoa, mitä pitää tehdä ja asiakasmieltymyksiä on vielä enemmän ja niistä pitää sitten yrittää sovittaa sellainen toimiva ratkaisu.
mahdollisimman tehokkaasti. Lainsäädäntöhän muuttuu koko ajan ja se asettaa aika isoja vaatimuksia siihen, että mitä saa tehdä ja mitä voi tehdä. Sisu tietenkin, kun pyrkii tekemään ajoneuvoja kovaan käyttöön ja raskaaseen käyttöön ja kovin asiakasvaatimuksiin, niin meillä on pakko hallita korkeata teknologiaa, mikä tähän alaan liittyy. Koska jos ajatellaan meidän asiakkaita, jotka on pitkälti yrittäjiä, 1-2 auton, ehkä muutaman auton autoilijoita ja tekee paljon töitä sen leipänsä eteen ja me pyritään heitä tukemaan sitten tekemällä heille oikeanlaisia autoja, oikeanlaisia tuotteita, joilla he pystyvät sen leipänsä vähän helpommalla hankkimaan. Silloin 80, kun tulin taloon, niin meillä oli osaston vahvuus oli suurin piirtein 50 henkeä vähän päälle. Ja tänä päivänä meillä ei ole enää tuotekehityksessä 20 henkeä ja siitä vähän toistakymmentä tekee suunnittelutyötä. Eli tämä osaamistaitotaso on ihan eri luokkaa kuin mitä se silloin aikoinaan oli. Ja nyt pitää niin kuin jokaisen tuntea oikeastaan auto jollain tasolla melkein läpikotaisin, että pystyy niin kuin tekemään tätä työtä. Varsinkin elektroniikan lisääntyminen on semmoinen, mikä on niin kuin tuonut tähän meidän työhön haasteita. Eli kun eri valmistajien osista koodaan auto niin sen mekaaninen rakentaminen on helppoa, mutta elektroniikan yhteensovittaminen on tänä päivänä se koko ajan kasvava haaste. Nyt meillä on omistajajohtajat, jotka on todella kiinnostuneet tästä teollisuuden alasta ja on halukkaita ja tahtoa jatkaa tätä sisujen tekemistä Suomessa ja panostaa siihen. Ja kyllä meillä kaikilla on usko siihen, että me menestytään. Meillä on hyvä uusi tuotemallisto, jotka monet vanhat sisuasiakkaat on sanoneet, että se on meidän paras mallisto ikinä, mitä me on tehty. Me ollaan perinteisesti myös tehty niin, että annetaan tietylle asiakkaalle uusia komponentteja, uusia ratkaisuja testattavaksi. Ja sitten katsotaan, että toimiiko vai eikö toimi. Aika pitkälle myös uusia asioita tulee asiakkaan suunnasta, toiveita, mitä voisi tehdä toisin ja paremmin. Ja sitä pyritään sitten toteuttamaan mahdollisuuksien rajoissa. Me on tehty tässä viime vuosina tiivistä yhteistyötä noiden korkeakoulujen kanssa tai nykypäivänä yliopistojen kanssa. Eli viimekin kesänä meillä oli viisi kesätyöntekijää, joista 3 teki meille diplomityön ja 2 on nyt jo palkattu. Suurin osa meidän suunnittelijoista on harrastuksiltaan jotenkin moottoreihin ja tekniikkaan liittyviä. Niin minullakin mä oon viime aikoina sitten noita museoautoja harrastanut, että niitä on tallin täydeltä. Ja sama koskee suurinta osaa tosiaan tästä meidän suunnitteluporukasta. Että kyllä tämä on niin kuin aika pitkälti tämmöistä kutsumustyötä, eli työ ja harrastus on hyvin lähellä toisiaan. Meidän pitää tehdä erilaisia autoja kuin muut, jotta me erotutaan joukosta. Sääolosuhteet ja työskentelyolosuhteet on aivan erilaisia kuin muualla Euroopassa. Vaatii omanlaisensa kaluston sitten selvitä. Onhan meillä osaamista enemmän meidän olosuhteista kuin kellään muulla. Kyllähän kotimaisuus on meille erittäin tärkeä ja kyllä me kaikki mitä me teetetään, niin teetetään Suomessa. Et vaikka tiedetään, että Suomenlahden toisella puolella saisi teetettyä halvemmalla, mutta laatu ei välttämättä ole sitä samaa ja kyllä me on pidetty työt Suomessa aina silloin, kun se on mahdollista. Paljon puhutaan termistä Kiina-ilmiö ja siellä yleisesti käsitetään sitä, että kaikki ammattimiesten käsin tekemä työ häviää tästä maasta ja meistä jää jälleen tietoyhteiskunta, jossa metallituoteteollisuuden rooliksi jää pelkästään tuotteiden kehittäminen ja suunnittelu, jos sitäkään. Me nähdään tämä asia kyllä ihan eri tavalla. Meillä on nämä pienet markkinat, meillä on erityisvaatimuksia meidän markkinoilla, meidän asiakkailla.
tuotteet täytyy sopia tähän meidän ympäristöön ja meidän kovaan ympäristöön vielä kotimaassa käytettäväksi suomalaisissa olosuhteissa. Meidän volyymit ja valmistusmäärät on niin pieniä ja ne tarpeet on niin pieniä, että ei kukaan massavalmistaja maailmalla ala niitä tekemään meidän kotimaisten asiakkaiden tarpeisiin. Sitä varten, että ainakin vähintäänkin nämä sovellutukset pitää syntyä täällä ja meidän tapauksessa koko ajoneuvo alusta loppuun saakka. Olemme ylpeitä siitä, että me voimme laittaa tuotteeseemme avainlipun ja haluamme, että sisu elää ja voi hyvin. Että mitä Suomi ja suomalaiset olisi ilman sisua.